Muutto kesken, joten hieman sekaista. Tässä tällainen ensin pitkä käytävä, josta kääntyy oikealle ensimmäinen makuuhuone. Siitä näkymä Puistokadulle. WC, hieman persoonallinen maalaus seinällä. Perussiisti, ei pitkään aikaa sitten remontoitu. Siitä käytävää pitkin yksi siivouskomero tuolla puolella, vaatekomero tällä puolella. Sen jälkeen oikealla seuraava makuuhuone, jossa tällä hetkellä iso sänky. Keittiö Puistokadulle päin. Keittiöön mahtuu keittiöpöytä ja keittiössä persoonallinen ikkuna olohuoneeseen. Ja sitten olohuone, jossa tällä hetkellä aika massiiviset huonekalut, mutta perus-olohuone. Näkymät ihan ok tästä ikkunasta ja siellä sitten vielä lasitettu parveke